unirytmikin tuli vahingossa korjattua ihan fiksus, kun oli niin kuuma aamulla, että ei saanut nukuttua. Päätin sitten, että jaksattaessa enää sängyssä pyöriä, että nousin ja kävin syömässä ja näin kävelemässä ja tommosta, että on se musta parempi noin kuin että on saanut edes yhden ruuan syötyä ennen kuin menee salille, että ei oo pelkkä aamupala ennen treeniä, että semmonen 2 ruokaa ihan hyvä, niin ei tuu nälkä siinä treenin aikana niin helposti ja saanut jo vähän tankattua energiaa ja muuta, että ei oo paljon porukkaa, 2, 4, 5 autoa pihassa vaan, että täällä verhotkin kiinni jo, ettei lämpöä tuu liikaa sisään. Vähän miettinyt, että pitäisikö ostaa joku pre-workout, missä ei oo beta-alaniiniä, kun ei kyllä aina ei fiilistele kyllä helvetinmoista kihelmöintiä, mikä siitä tulee, että välillä voisi ottaa kyllä treeni ilmankin sitä, mutta jos jollain kokemusta semmosesta pre-workoutista, missä ei oo beta-alaniiniä, niin kiinnostaisi kyllä kuulla, että tuntuuko se siltä, että se niinku jysähtää tai hittää samalla lailla, kun on katsellut tossa itse asiassa yhtä pre-workout, niin siinä nyt on beta-alaniinia, mutta kun mulla on sen parempaa ei saa Suomesta, että se on niin hiton stäkätty, mutta mä oon miettinyt, että oon löytänyt tämmösen uuden, minkä ilmeisesti saisi tilattua Suomeen ilman mitään hullua postikuluja. Tämmönen näin. Ei toi mitenkään alimitoitettu toi stäkki oo tossa, että ihan legitti annokset. Ei nyt tietenkään yhtä hyvä kuin se Viking Power, mikä mulla on nyt käytössä, mutta ihan validi, että oon miettinyt, että tommosen vois tilata. Pitää katsoa miten käy sen kanssa, mutta joo. Nyt sisään treenaamaan. Eka työsarja. Siis ihan vitun kuuma täällä. En sitä paljon enkä tiedä haluanko tietää. Tuntuu, että läkähdyn jo tossa, kun tossa ei muutenkaan hirveänä saa laittua happea, kun tossa on toi rintatuki, mutta tosta videolta vielä paljon tuli, mutta viimeksi oli 80 kiloa, nyt laitoin tuohon 81,25 tommosen pikkukeukaan. Pitää katsoa videolta, että tuliks saman verran vai paljon tuli toista kuin viimeksi, mutta vittu, tuntuu ihan älyttömän kuuma. No niin, tuli siitä leuat tehtyä. Vähän miettinyt, että pitäisikö vaihtaa toi jossain vaiheessa toi leveotteen leuaveto kyllästyi siihen, niin kapealla myötäotteella tehdä. Alkaisi tekee sillä lyhyt sarja ja sitten katsoo paljon siihen saa painoa otettua. Et kiinnostaisi kokeilla sitä tehdä. Nyt pitää miettiä, että minkä teen toiseksi leveän säädön liikkeeksi. Toi pulloverkonen, mikä tuolla on, niin siinä loppuu pakka kesken ja se ei saa lisätä painoa. On tullut sanomaan, että ei se saa lisätä painoa, niin pitää keksiä nyt joku muu, minkä tekee tämmönen kapea ote. Nyt on vetänyt jo täältä leveältä tän, niin minkä ottaa tosta kapealta
leveille selälle. No, katsotaan minkä keksin siihen. Ai niin, mahtava istua tänne ihan saatanan kuumaan autoon. Tuota ovea vaan, niin täältä tulee semmonen, kun olisi jonnekin Jamaikalle saapunut lentokoneella ja vaan pääsee sieltä lentokoneesta ulos, niin samanlainen fiilis vittu. Lävähtää tuolta ihan hirveä lämpöaalto, kun vittu ove avaa ja tulee tänne autoon sisään. Nyt täytyy saada AC päälle äkkiä. Suukri, törkeä, mistä tosta? No niin, alkaa helpottaa. Joo, tuli kaksi ihmistä tuli sanoa treeniaikana. Heti kun saavuin salille, niin tuli sanoa että tosta kuvaamisesta, että siitä on hallituksen kesken puhuttu. Ja sitten vähän myöhemmin tuli toinenkin sanoa, että siitä on puhuttu, että ei saisi näkyä tuolla taustalla ketään oikeastaan. Että vähän vaikeaksi tekee tuon kuvaamisen, että jos ei saa videolla näkyä ketään muuta kuin minä. Että se on hirveän vaikea rajata, vaikka kuin läheltä itteensä kuvaisi ja muuta, että siinä näkyy pelkästään minä. Että tää katsoo miten tossa nyt sitten tekee ton, saa rajattua kaikki muut siitä pois. Että nyt otan tosta vettä ja LTA niin loppuu tää hirveä pärinä ja